poikittain Laineelle, nyt ovat Kuusela ja Laine toisinpäin! Enää yksi vetopaikka on tarjolla, Vähän polviasennosta, tosta Pyöritys porta-alueella, Patrik Laine kiekossa, tulee Lauko! Ja Lauko sen ratkaisun! Ensimmäistä tehopistettä on nyt tulokkaiden pistepörssin ykkösmies. Laine, mitä tekee Laine? Jaakko! Kyllä, siellä on molemmat pakit sen jälkeen maalissa. Lajunen maalin edustalla, poikittain Laineelle ja verkkolaulu. Laine mälläämään omalta Lempissä Tulee vastaan Laine ja ai mikä on näppärästi länkistä siitä pystyy Stino, nyt siellä on sitten Koivisto ilman mailaa ja Patrik Laine! Kiekko tulee ja katsokaa tätä pommia. Nomaisesti nyt tulee loistava paikka! Ja Patrik! Ilomäki heittää siihen keskelle ja siitä räpsähtää jälleen Patrik! Syötön, siinä on myöskin Jere Karjalainen seisoo. Sieltä tulee ja siihen tulee 2-1 maali. Kuusela, Aalto, Laine. Ja Patrik Laine pääsee polkaisemaan! Ja Laine täräyttää! Yksi! Varmasti haluaisi, että heidän viisikkoon vastaan joutuu hitaan lähellä IFK tekemään, mitä he ei ole hirveän paljon tässä sarjassa harrastanut. Heillä on erittäin hyvä toi trappi Tapparalla. Filip Riska työntää ja nyt on sitten Patrik Laine yksin läpi. Patrik Laine vasta Ryan Zapolsky! Kiekko sisään Ryan Zapolskyn vasemmalta puolelta.